Hei, katsotaanpas tänään Microsoft Forms-työkalua. Eli Formsin avullahan sinun on helppo tehdä erilaisia kyselyitä, lomakkeita, tietovisoja ja tämän tyyppisiä. Ja Microsoft Formsihan toimii suoraan selaimessa, mikäli sinulla on tämä Office 365 Office-järjestelmä käytössä, niin se toimii suoraan selaimessa, että sinun ei tarvitse mitään asentaa ohjelmia sen kummemmin. Mulla kirjautuminen tapahtuu automaattisesti, menen vaan tuonne office.com-osoitteeseen. Mulla on tässä sitten automaattinen kirjautuminen päällä, niin mun tarvitsee sinne kirjautua. Ja täällä Microsoft 365:ssahan on erilaisia sovelluksia, ja niihin pääsee tuosta pisterykelmästä. Ja täällähän on muun muassa OneDriveit ja Outlookit ja Wordit ja nämä, mutta täällä on myöskin yhtenä tämä Forms-työkalu. Ja tästä se avautuu. Ja tässä aloituksena näkyy viimeisimpiä lomakkeita, mitä mä oon tässä tehnyt, ja tässä on myöskin, mitä on jaettu minulle, jotain lomakkeita voisi lähteä tekemään tai katsomaan. Täällä on sitten, lähdetään tekemään uusi kysely tuosta, tässä on valikko myöskin, että lähdetäänkö uusi kysely vai lomake. Kyselyhän tarkoittaa sitä, että se voidaan niin kuin jopa arvioida, laittaa pisteytyksiä ja tämmöisiä. Mutta haluaisin näyttää tässä teille tämmöisen uudemman näkymän tästä Formsista. Tämä on siis tämä oletusnäkymä, mutta tästä on olemassa tämmöinen uudempi versio, joka tulee varmaan käyttöön ehkä lähiaikoina niin kuin yleisestikin, mutta se löytyy tuolta, kun mennään tuohon osoiteriville tuon HTTPS:n jälkeen, kirjoitetaan sinne forms.office.com. Mullahan se ehdottaa sinne, koska mä oon sen siellä aikaisemmin käynyt. Eli forms.office.com. Tietenkin sulla pitää olla tämä palvelu käytössä, eli tämä Office 365, ja oot sinne kirjautuneena, niin silloin sä pääset tähän uuteen näkymään. Eli se on tämän näköinen näkymä, joka on vähän erilainen. Siellä on muun muassa uusi tietovisa, joka on sama kuin periaatteessa uusi kysely, sitten uusi lomake. Eli jos tehdään koetta tai kyselyä tai tietovisoja, niin tästä voidaan pisteyttää se kysely. Ja sitten tässä on ihan normi lomakkeita, ja tänne voitaisiin myöskin tuoda valmiita olevissa olevia lomakkeita tai kyselyitä. Sitten tässä on tämmöisiä niin kuin palaute, arviointikyselymalleja, rekisteröintihakemuslomake, erilaisia malleja, mitä voit lähteä hyödyntämään ja niiden pohjalta rakentaa omaan tarkoitukseen paremmin sopivan lomakkeen. Vaikka katsotaan tuosta esimerkiksi palaute- ja arviointikysely, jos tehtäisiin, niin tässä oli esimerkiksi joku kurssin, jos tämä sopisi niin kuin opettajalle hyvin. Eli kurssin arviointikysely, eli miten opiskelija on ollut tyytyväinen tähän kurssiin. Siellä on monivalintaa, sitten siellä on tämmöinen yleinen tyytyväisyys opettajan suorituksesta, niin annetaan tietty pistemäärä tästä suorituksesta. Ja sitten täällä on esimerkiksi tämmöinen Likertti, puhutaan Likertistä monesti, että onko samaa mieltä vai eri mieltä jostakin asiasta. Tämän tyyppisiä voidaan luoda sinne hyvin helposti. Tätä voidaan siis muokata, tätä valmista kyselyä klikkaamalla täältä aloita muokkaaminen, tuolla vähän huonosti näkyy tuo, niin tätä voitaisiin lähteä tästä sitten muokkaamaan ihan oman näköiseksi. Eli tästä kun mennään tämän kysymyksen päälle, niin tästä voitaisiin lähteä näitä poistamaan ja muuttamaan näitä kysymyksiä. Ja vaihtamaan vaikka, että olisi useitakin vastauksia mahdollista laittaa, niin silloin se muuttaa tämän kuvakkeenkin tämän ruksipaikan erinäköiseksi, tämmöiseksi neljämäiseksi. Ja kun on yksi vastaus vaan mahdollista antaa, niin silloin se on tuommoinen ympyrä. Ja tästä voidaan näitä lähteä siis muokkaamaan täysin omaan. Tämä on niin kuin hyvä pohja lähteä, tarvitse lähteä ihan tyhjästä tekemään, niin muuttamaan näitä kysymyksiä ja vaihtoehtoja tästä suoraan sitten. Ja voisi vaikka esimerkiksi poistaakin jonkun tietyn kysymyksen tai tämän yhden vaihtoehdon kokonaan ja roskakoriin vaan tosta. Tämä on niin kuin hyvä, jos tämmöistä haluaa lähteä, ettei ihan tyhjästä lähde tekemään sitä systeemiä. Ja mennään takaisin tuonne Formsiin aloitussivulle tuosta Forms-sanasta, klikataan niin päästään tänne aloitussivulle. Ja tästä uusi tietovisa tai uusi lomake, tästä lähdetään tekemään siis ihan tyhjä uusi lomake. Tässä näkyy aikaisemmin tehtyjä malleja tai tehtyjä lomakkeita tai kyselyitä. Ja tässä on niitä malleja. Ja katsotaan kohta lisää.
No niin, jatketaan. Tuli tuossa vähän viluun, niin piti käydä laittamassa lisää vaatetta päälle, kun näinä kalliina sähköaikoina pitää vähän säästää sähköä ja lämpötilaa on tullut laskettua tässä kämpässä. Mutta ei mitään, mennään asiaan ja lähdetään tutustumaan tähän Formsiin vähän niin kuin paremmin. Ja lähdetään täältä luomaan nyt sitten tosiaan vaikkapa uusi lomake. Ja tämä lomakehän oli siis se, että siinä on ihan peruslomakkeita, mutta jos täällä ollaan uusi tietovisa, se tarkoittaa sitä, että voidaan niin kuin tehdä arviointi siihen myöskin, että kuinka paljon tulee pisteitä mistäkin kysymyksestä ja näin poispäin. Lähdetään kuitenkin tuo uusi lomake nyt tällä kertaa. Ja lomakkeelle pitää tietysti antaa nimi, pannaan sinne vaikka ihan, että testilomake. Noin. Se heti tuohon sitten ehdottaa, tai kyselee, että no minkälaisia kysymyksiä tai lomakekenttiä sinne tehdään. Täällä on siis mahdollista tehdä valintaruutu, tai valinta, itse asiassa tämä tarkoittaa sitä, että jos mä klikkaan tuosta, niin valinta, niin tulee näitä, että voidaan valita yksi vaihtoehto ainoastaan. Mutta jos haluaa, että näistä voi valita näistä vaihtoehdosta useammankin, niin laittaa tuolta useita vastauksia, jolloin tämä muuttuu tuo pyöreä rinkula tällaiseksi neliöksi ja voi valita useampiakin vastauksia siihen sitten. Mutta jos mä laitan tuon pois, niin pannaan tällä kertaa tämmöinen, että voi valita vain yhden vaihtoehdon. Ja tähän tulee kysymys tietenkin, että onko koulussa kivaa, vaikkapa, pannaanpa nyt kivaa. Vaihtoehto tuohon, että kyllä, ja siihen, että ei. Sitten jos haluaa lisää vaihtoehtoja, niin tuolta vaan lisää vaihtoehtopainikkeesta, että vaikka että en osaa sanoa esimerkiksi. Ja tuostahan aina roskakorin kuvakkeesta voi poistaa sen kyseisen kysymyksen ja ihan voi muokata vapaasti. Ja siinä on myöskin lisää muu vaihtoehto, että voisi laittaa sinne joku muu, mutta mikä se sitten olisikaan, niin se on mikä nyt haluaa. Mutta pannaan tuosta se pois ja näin lisättiin tämmöinen vaihtoehto ja tuolta voidaan esikatsella tätä kysymystä. Eli onko koulussa kivaa? Tässä huomaa, että voidaan valita vain yksi vaihtoehto näistä tällä tavalla. Mennään takaisin tuolta edellisestä, niin päästään takaisin muokkaamaan tätä. Ja lisätään vaikka uusi kysymys, lisää uusi, nyt voidaan sitten valita vaikka tekstikenttä ja pannaan tekstikysymys siihen vaikka, että mikä koulussa on mukavinta. Ja siihen tulisi ihan vapaa tekstikenttä ja tuosta voidaan laittaa, se on pitkä vastaus, eli sinne saadaan sitten kirjoittaa vähän pitemmälle ja siihen tuli että pannaanko se pakolliseksi kentäksi, niin se voidaan laittaa, että on pakko jotakin vastata siihen. Sama oli täällä, niin voidaan laittaa se pakolliseksi tuo kenttä, että siihen pitää vastata näin. Ja esikatselu tuolta taas, niin tuosta huomataan, että tähän voidaan sitten vapaasti kirjoittaa se vastaus. Ja tuolta taas edellisestä päästään lisää muokkaamaan. Katsotaan näitä vaihtoehtoja, minkälaisia kysymysvaihtoehtoja tässä on. Ja lisää uusi. Ja täällä on sitten seuraavana on tämmöinen kuin luokitus, eli voidaan niin kuin antaa tähtiä jollekin asialle, niin voidaan laittaa, tässä on oletuksena 5 tähteä, mutta voidaan laittaa sitten enemmänkin näitä tähtiä, että kuinka paljon annetaan, minkälaisen merkin siihen laittaa, niin peukaloa merkki, mutta yleensähän se on monestikin tuo tähti, eli pannaan vaikka kysymykseksi sitten, että minkälaisen arvion annat koulustamme. Vaikka tällainen. Ja pakollinen ja esikatselu. Niin täältä voidaan sitten itse valita, että kuinka monta tähteä annetaan tälle kysymykselle, mikä siinä kysytään. Eli lisää uusi, mitä oli tuo päivämäärä on seuraava, ja tähän voitaisiin sitten lisätä joku päivämäärä, eli antaa niin kuin kysymys, että milloin haluaisit valmistua
koulustamme. Ja tuota, siihen tulisi päivämäärä pakollinen. Ja esikatselusta voidaan katsoa, milloin haluaisit valmistua, niin täältä voidaan sitten valita päivämäärä. Tästä kalenterista voi tuolta klikata sitä, niin voi valita sen päivämäärän, tästä päästään liikkumaan eteenpäin ja pannaan sinne vaikka, että 23.12.20. No ei varmasti laita sitä, koska se on jo mennyt se päivämäärä. Pannaan mieluummin vaikka tuonne toukokuun 11. päivä. Näin. Ja tuosta taas taaksepäin ja kokeillaan näitä muitakin kysymysvaihtoehtoja täältä. Sitten täällä on vielä, täällä nuolen kohdalla on lisää näitä vaihtoehtoja. Täällä on järjestys. Mitä tämä tarkoittaa? Niin tämä tarkoittaa sitä, että tähän voidaan antaa, että pitää siirtää jotkun asiat oikeaan järjestykseen. Vaikkapa, että mitäpähän siihen keksisi. Laita suuruus järjestykseen. Eli tähän pitää laittaa tota, se oikea järjestys tähän, niin kun, tähän vaihtoehtoihin, ja tämä sekoittaa tämä järjestelmä sen, ja sitten se sun pitää itse siirtää nuolilla sen oikea järjestykseen. Pannaan vaikka Helsinki, pannaan Tampere ja vaikkapa Seinäjoki. Ja laita kaupungit, pannaanko vaikka niin, laita kaupungit suuruusjärjestykseen. Tähän siis pitää laittaa aina se oikea järjestys, mutta sitten tämä järjestelmä, kun kysyy näitä ihmisiltä tätä asiaa, niin se sekoittaa ne siitä automaattisesti. Ja täältä kun lähdetään esikatselua katsomaan, niin täältä voidaan nyt sitten vaihtaa näitä järjestyksiä. Ja se vastaaja laittaa sen mielestään oikeaan järjestykseen nämä täältä näin. Mun tässä tietysti nyt olisi sitten järkevämpi joku visailu, eli missä tulisi sitten pisteitä siitä oikeasta vastauksesta ja näin. Mutta tuommoinen on mahdollista kuitenkin tuossa tuolla järjestys tuota kohdalla. Mennään taas tuonne edelliseen. Ja katsotaan, mitä täällä vielä oli. Täällä on lisää, eli täältä nuolesta saatiin vielä lisää näitä vaihtoehtoja. No siellä on lataa tiedosto, voidaan laittaa joku tiedosto sinne palvelimeen. Sitten tämmöinen Net Promoter Score, niin tämä itse asiassa on tämmöinen, että tähän voidaan antaa niin kuin 1-10 pisteitä jollekin asialle. Eli miten todennäköisesti suosittelisit vaikka, pannaanpa vaikka, että meidän oppilaitostamme ystäville ja työtovereille. Ja tosiaan tässä on täällä vasemmalla seurassa on aina se, että ei lainkaan todennäköistä, erittäin todennäköistä on täällä oikealla. Ja tällainen vaihtoehto olisi tässä. Ja tämäkin voitaisiin laittaa vaikka pakolliseksi. Ja esikatselusta voidaan sitten katsoa, miltä tämä näyttää. Niin tästä voidaan sitten antaa pisteitä, että miten todennäköisesti suosittelisit tätä oppilaitosta niin sen mukaisesti. Tuolla lailla. Ja sitten katsotaan vielä lisää uusi. Täällä on vielä sitten on lisää osaa. Katsotaan tätä myöhemmin. Tämä on ihan näppärä systeemi, että voidaan tehdä erilaisia osia tähän lomakkeeseen. Että esimerkiksi kun vastaaja vastaa tiettyihin kysymyksiin, niin siirtyy sen jälkeen tiettyyn osaan. Ja taas kun vastaa tietyllä tavalla, niin siirtyy tiettyyn osaan. Eli ohitetaan tietyt kysymykset. Sen vastauksen perusteella siirrytään sitten tiettyyn osaan, niin tuota katsotaan tuossa vähän myöhemmin. Näin, ja nyt tässä lomakkeen nämä vastaus, että miten tätä sitten kerätään niitä tietoja, niin täällähän on kerää vastauksia. Mutta täällä ensin kannattaa ehkä käydä täällä kolmessa pisteessä katsomassa nämä asetukset tälle lomakkeelle. Eli täällä on asetukset, ja täällä on ensinnäkin, että kuka voi vastata tähän kyselyyn. Ja se on aika olennaista, että voiko kaikki vastata vai vain esimerkiksi oman organisaation jäsenet. Ja tallentaanko vastaajan nimi? Jos on oma organisaation jäsen, niin se nimi tallentuu automaattisesti silloin tältä vastaajalta, jos tuossa on kruksi. Ja voiko vastaaja vastata yhden vai useamman kerran? Tuosta voidaan laittaa se. Ja sitten vain tietyt organisaation jäsenet, niin silloin pitäisi
laittaa siihen kruksi, että halutaan vain tietyt ja yksi henki vastausta kohden, mutta mä laitan tuohon nyt tuo, että tuo. Ja sitten kerätään vastauksia ja ei ole mitään kyselyn alkamis-päättymispäivää, että se olisi voimassa tietyn ajan, vaan se on voimassa koko ajan ja tuosta voisi määrittää sen keston. Sekoitaanko ne kysymysten järjestykset siitä vai onko ne siinä järjestyksessä, kun ne on tehtykin. Näytetään edistymispalkki niistä, kuinka moni on vastannut esimerkiksi. Ja piilta lähetä toinen vastaus, mutta jos ei, täällä on tuo asetus, että voi vastata vain ja esimerkiksi yksi vastaus henkeä kohti, niin silloinhan ei tarvita. Sitten nämä sähköpostikuittaukset, että salli kuittaus vastausten vastaanottamisesta. Eli kun joku on vastannut, niin sille kyselyn tekijälle tulee kuittaus siitä. Tai sähköposti-ilmoitus, nämä voisi laittaa silläkin lailla. Mutta sitten tämä kerää vastauksia, niin täällä on vielä tosiaan tämäkin varmistetaan, että kuka voi vastata. Ja tässä on sitten voidaan kopioida linkkiä ja lähettää tämä kysely jollekin vaikka WhatsAppilla tai sähköpostilla tai millä tahansa. Ja että se olisi helpompi muistaa, tai niin tuosta voidaan lyhentää tämä nettiosoite, niin se on tuollaisena. Jos laitetaan tämä, että on hirveän pitkä osoite, niin vaikea ainakaan muistaa, että senkin kopioida se sitten jostakin, että pääsee. Mutta tuosta voidaan lyhentää se tosiaan tuolla tavalla. Ja tässä on niin kuin lyhyt viesti, millä tavalla sille vastaajalle tulee kutsu tähän kyselyyn. Eli sinut on kutsuttu vastaamaan kyselyyn testilomake. Moikka, voisitko täyttää tämän lomakkeen kahden minuutin? Tuo arvioi sitä kestoa tuossa. Se on vähän kömpelösti, mutta voidaan muokata tätä viestiä, mistä me halutaan. Olisi hienoa, jos voisit lähettää vastauksesi vaikka tuohon päivämäärään mennessä. Mutta tästä voidaan tätä tekstiä muokata. Voisitko täyttää tämän lomakkeen kahdessa? Sen vastaaminen kestää vain pari minuuttia, voisi olla esimerkiksi tuosta. Tai vastaaminen kestää vain pari minuuttia esimerkiksi. Noin. Ja tuosta voisi sitten aloittaa sen vastauksen heti tai vastaamisen. Tämmöinen viesti tulee sille ihmiselle sitten siihen. Ja jos haluaisi, että tämä menisi jonnekin lähdetään niin kuin sähköposti tai Teams-viesti tästä kyselystä, niin tänne voisi laittaa ne vastaanottajat, vaikka jos mä laitan sinne vaikka tietty henkilö, niin mä voin hakea täältä ja se tulee sitten sähköpostiin. Voi laittaa kruksin tuonne, että tulee Outlookiin ja Teamsiin myöskin viesti hänelle, mutta en nyt sellaista sinne laita. Ja täällä on myöskin, että voidaan kutsua tästä. Joo, niin tässä on tuo QR-koodi, voidaan tehdä siis QR-koodi ja tämän avulla kutsua sinne kyselyyn vastaamaan. Ja upottaa tämä vaikka johonkin nettisivulle tämä kysely, tuolla upotuskoodi tulee tuohon. Tuo QR-koodi nyt on ihan hyvä. Tässä on tosiaan tuo kutsu, tarkoittaa tätä, että esimerkiksi se viesti, mikä sinne tulee, ja kutsutaanko sähköpostilla ja Teams-viestillä, jos laitetaan tuohon ne vastaanottajat. Mutta tämä on aika yleinen on tämä URL-linkki. Ei tämähän voidaan sitten lähettää ihan millä tahansa viestimellä tämä linkki siihen kyselyyn, mutta kuitenkin se tässä tapauksessa vain oman organisaation henkilöt voi vastata tässä tapauksessa siihen. Eli nämä oli nämä lähetä vastauksia asetukset tuolla. Ja täällähän on sitten myöskin näitä teemoja, eli ulkoasuun liittyviä teemoja, mutta nämä nyt on vähän sellaisia, että haluaako niitä sitten käyttää, saada vähän näyttävämpi ulkoasu sille lomakkeelle. Ja tehdäänpä tästä nyt vaikka vastaus, totta kai koulussa on kivaa, kaikki on siellä kivaa, tuohon vastataan ja arvio täydet 5 tähteä, milloin haluaisit valmistua, pannaan sinne päivämäärä, vaikka nyt on joku päivämäärä, sitten laita kaupungit suuruusjärjestykseen, niin nehän onkin juuri näin, että se on tämä se oikea, anteeksi, pannaan kuitenkin tuo Tampere alemmaksi, eli Helsinki, Tampere, Seinäjoki. Ja sitten suosittelisin kypällä tietenkin meidän oppilaitosta kaikille. Ja sitten
lähettäisin tuosta. Tämä sama muuten matkapuhelin näkymässä pystytään tekemään matkapuhelimankin tämä kysely. Tämä näkyy tällä tavalla tuolla matkapuhelimessa ihan kivasti, että pystyy sen sielläkin täyttämään. Mennään tuohon tietokoneen ja sitten mä tästä lähetän sen viestin. Ja tuota kiitos, vastaus on lähetetty. Tuosta voidaan mukauttaa tätä vastaus kiitosviestiäkin vielä tuolla asetuksissa, jos sitä haluaa muuten. Ja mennään tänne takaisin edelliseen ja tuolta katsotaan asetukset, niin täällä on tuo mukauta kiitosviesti, niin tuohon voi mukauttaa sitä vähän hauskemman näköiseksi tai hauskemmaksi sitä viestiä tai mitä nyt haluaa vähän esimerkiksi vähän pitemmästi. Ja sitten vastaukset tuli jo näkyviin, ne tulee tänne välilehteen vastaukset ja täällä on sitten näkyy ne vastaukset ja tässä tapauksessa tietysti mä kun itse lähetin itselleni, niin sitä nimeä ei näy, mutta tässä lisätietoja kohdassa näkyisi aina sitten, että kuka on vastannut mitäkin. Eli tässä näkyy, että minä olen vastannut tuohon kysymykseen kyllä, noin poispäin. Ja täällä näkyy sitten, minkälaisen arvion lisätietoa, niin tosiaan täällä, että kuka, kun siinä asetuksissa oli se, että nimi näkyy, että kuka on vastannut mitäkin. Ja tuolta nähdään noin. Ja se näyttää myöskin graafisesti näitä, tässä samalla näitä esitystietoja. Ja tämä oli oikein nämä suuruusjärjestykseen laittaminen, koska sehän piti siinä oletuksena ollakin laittaa sinne oikein, mutta se järjestelmä vaan sitten sitä vaihteli niitä järjestyksiä. Eli tulokset, eli vastaukset näkyy täällä vastausvälineellä, kysymykset oli täällä, esikatselu tosiaan tossa ja jos tuosta päivitetään, niin mä vaan että no tässä se ei ole nyt niitä vaihtanut mihinkään päin näitä järjestyksiä, mutta oletuksena se sekoittaa noita järjestyksiä kyllä sitten. Täältä voit sitten vaihtaa sitä. Tästä on niin kuin perushomma tästä kyselyn tekemistä. Katsotaan sitä kehittyneempää lomakkeen tekemistä, eli niitä osia. Miten lisätään sinne osia sinne lomakkeeseen, niin sitten omassa videossaan tietenkin tarkemmin vielä. Niin, katsotaanpa sitten vielä tähän loppuun lyhyesti sellainen vähän kehittyneempi kysely, jossa voidaan tehdä eri osia siihen kyselyyn. Ja tehdään vain vaikka yksi kysymys ja sitten sen perusteella, mitä siihen ihminen vastaa niihin siihen kysymykseen, niin sen mukaan siirrytään sitten seuraavaan kysymykseen. Voitaisiin tehdä tämmöinen, mä oon täällä tehnytkin jo yhden vastaavan, mutta tehdään niin kuin uudestaan alusta pitäen tämmöinen viihtyvyyskysely esimerkiksi. Eli lähdetään uusi lomake ja nimetään se vaikkapa viihtyvyyskysely 2, niin ei ainakaan ole sama niminen kuin tuossa ne on tein. Ja tehdään ihan tämmöinen yksi kysymys ja annan se valintaruutut, eli sieltä pitää valita yksi vaihtoehto niistä kysymyksistä. Ja kysytään vaikka, että kuinka viihdyt työssäsi? Tälleen kysymys. Ensimmäinen vaihto, vaikkapa erittäin hyvin. Toinen vaihtoehto, hyvin. Sitten lisätään lisää vaihtoehtoja. Kolmas, laitetaan sinne vaikka melko huonosti. Hops. Melko huonosti. Ja vielä yksi vaihtoehto sitten siihen, että huonosti. Näin. Tarkoitus, että kun vastaaja vastaa tähän kysymykseen ja vastaa tähän joko erittäin hyvin tai hyvin, niin sen jälkeen sitten siirrytäänkin eri kysymykseen. Ja taas, jos vastaa melko huonosti tai huonosti, niin siirtyykin taas erityyppiseen kysymykseen. Tätä varten meidän pitää tehdä tähän tämän ensimmäisen kysymyksen jälkeen niin kuin osa, eli kakkososa, minne siirrytään, kun vastataan joko erittäin hyvin tai hyvin, ja sitten kolmososa, jonne siirrytään, jos vastataan melko huonosti tai huonosti. Ja miten me saadaan tähän osa? Me lähdetään täältä lisää uusi, mutta sitten otetaan täältä lisävalikosta, että osa. Ja tähän lisätään uusi
vaikkapa tekstikysymys. Me lisättiin osa, jonne lisätään sitten tekstikysymys. Ja tuota, tämä olisi nyt niin, se osa kakkonen, jonne siirryttäisiin näistä, joko kun on vastannut erittäin hyvin tai hyvin. Ja kysymys oli, että tulisi tähän, että kiva, että viihdyt työssäsi, kerrotko mitkä asiat meillä on hyvin. Eli tuohon pannaan vielä pitkä vastaus, niin saa kirjoittaa siihen vähän tota, pitemmästi sitten siihen, mitä haluaa. Ja tämä on tosiaan nyt osa kakkonen, ja tehdään sitten ne siirtymisasetukset myöhemmin. Mutta tehdään vielä nyt osa kolmonen, eli silloin sinnehän siirryttäisiin sitten, tuota, jos vastaaja vastaa melko huonosti tai huonosti, niin lisätään taas täältä ja uusi osa. Ja siihen lisätään tuota, tekstikysymys. Voitaisiin siis lisätä muitakin kysymystyyppejä kuin tekstikysymys, mutta tässä tapauksessa lisää nyt tekstikysymyksiä. Ja tämä osa on tosiaan sitten, tähän siirrytään, jos vastaaja vastaa tähän ensimmäiseen kysymykseen melko huonosti tai huonosti. Niin laitetaan tonne, että tota, ikävää, että et viihdy meillä. Kerrotko lyhyesti, miksi näin on? Ja pannaan edelleen pitkä vastaus. Pannaan näihin pakolliset myöskin tähän tota, toiseen vastaukseen, niin tuota, pannaan, että se on pakollinen jotakin sinne vastata kuitenkin. Ja nyt me on tehty kysymys, mutta sitten se, että miten siitä haaraudutaan, jos vastaa jotakin tiettyä. Niin tässä nyt ei ole mitään järkeä, jos kaveri vastaa, että olen viihtynyt erittäin hyvin, niin sitten tuleekin vielä kysymys, ikävää, että viihdy meillä. Eli mieluummin silloin pitäisi tulla vain tämä kysymys, että kiva, että viihdyt työssäsi, niin kerrotko, mikä asia meillä on hyvin. Niin lähdetään tekemään tuolta tänne tämä haarautuminen niin, että täältä kolmesta pisteestä, ja täällä on, että lisää haarautuminen. Otetaan tosta, ja klikataan tässä, ja kun vastaaja vastaa erittäin hyvin, niin siirrytään osa kakkoseen, jossa on tämä kysymys, kiva, että viihdyit työssäsi, kerrotko, mitkä asiat meillä on hyvin. Samaten myöskin tähän, kun hän vastaa hyvin, niin siirrytään tähän osa kakkoseen, eli osa kakkoseen. Ja sitten, jos vastaa, että melko huonosti, niin siirrytään sinne osa kolmoseen, missä oli se ikävää, että viihdy meillä, ja samaten tuosta, niin siirrytään tuonne kysymykseen noin. Ja sitten tietysti vielä tämän, kun on vastattu tähän kakkoskysymykseen, niin minne sitten siirrytään, niin jos ei muita kysymyksiä ole, niin mennään sitten lomakkeen loppuun. Samaten täällä, jos ei ole muita kysymyksiä tämän jälkeen enää ole, niin mennään sinne lomakkeen loppuun sitten, kun on tähän vastattu. Nyt voitaisiin esikatsella tätä ja edellinen ja mennään tuohon esikatseluun. Eli nyt jos tein oikein tämän, niin tuosta pitäisi, kun klikataan, jos mä vastaan erittäin hyvin ja siirryn seuraavaan, niin sieltä pitäisi tullakin kysymys, kiva, että viihdyit työssäsi, kerrotko, mitkä meillä on hyvin, ja on piilotettu tietenkin se kysymys, että jos et ikävää kuin et viihdy, koska hän on viihti. Ja sitten se, tuosta kun lähdetään tekemään lähetän, niin hän tässä mennä lomakkeen loppuun. Hopp, nyt tässä oli joku, niin siihen pitää laittaa tietysti se, pitää laittaa se tieto, eli ja tuota, erittäin hyvin, ja seuraava, niin kiva, että viihdyt, tämä oli pakollinen kenttä, niin siihen piti laittaa vielä, tuota, että kerro, mitkä asiat meillä on hyvin, mä laitan vaikka, että kaikki on hyvin. Ja sitten lähetä. Niin, kiitos, ja vastaus on lähetetty. Nyt mä en laittanut sitä, että voisin mukauttaa tämän kiitosviestin myöskin siellä asetuksissa, mutta nyt se oli se oletus vain. Ja mobiilissa tosiaan tämä näyttää ihan samalla tavalla. Ja nyt mun täytyy muuttaa tuolla asetuksia, jos mä meinaan tehdä tämän kyselyn vielä uudestaan, että mä voisin vastata toisenkin kerran,
koska tässä oletuksena täällä asetuksissahan oli, että siellä ei ollut. Eli yksi, jos olisi ollut tuossa, että yksi vastaus henkeä kohti, niin mä en olisi voinut vastata toisen kerran. Mutta nythän siellä on se pois, niin mä voin tehdä uudestaan tämän, mennään esikatseluun. Jos mä vastaan tuolta, että mä viihdyn melko huonosti, menee seuraava, niin sitten tuleekin tämä kysymys täältä, että ikävää, että et viihdy meillä, kerrot kyllä lyhyesti, miksi näin on. Ja sitten toi osa-sanakin voitaisiin tuolta vielä muuttaa, että se ei lue mitään osaa, vaan siellä voisi lukea esimerkiksi tämä teksti, että ikävää, että viihdy meillä, ja sitten kysymys olisi tossa. Eli voidaan me sitäkin vielä mennä muokkaamaan, eli mennään tänne osa, niin voitaisiin laittaa tähän, että vaikka, että kiva juttu, mutta sitten voidaan tietysti vaikka poistaa tästä tuosta tuo viesti Teetu toistoa, että kiva, että viihdy meillä, kerrotko meille, mikä on hyvin, eli tämä osan nimi on kiva juttu, ja sitten täällä on tämä osa, niin tänne voisi laittaa, että osa on vaikka, että ikävä juttu, ja poistetaan tuosta tuo alkuteksti sitä kysymyksestä, koska se tulee tuolla osan nimessä sitten jo tuo, ops, kun nyt ei meinaa päästä tuohon, no, näin nuolilla sitten tuohon. Poistetaan tuo alkuosa, eli ikävä juttu on siellä osassa lukee, ja sitten vaan kysymys, kerrotko lyhyesti, mikä meillä on, tai miksi näin on. Ja mennään esikatseluun, ja vastataanpa uudestaan vielä, pannaan tuohon vaikka hyvin seuraava. Kiva juttu tuli sinne, ja kerrotko, mikä asia meillä on hyvin, ja voisi lähettää. Ja pannaan tuosta, niin se piti laittaa, kaikki on hyvin, hyvin, ja sitten lähetetään se viesti taas näin. Noin, ja sitten voidaan mennä katsoa niitä vastauksia, nyt on kaksi vastausta tullut, täällähän näkyy nyt sitten noin vastaukset, kuinka paljon on erittäin hyvin ja hyvin, ja näin, ja mennään tuosta katsoa vielä lisätietoja kohdasta, niin nähdään se henkilön nimi, ja nythän mä en vastannut kuitenkaan sitten ilmeisesti joo, eli tehdäänpä vielä kerran ja vastataan tämä jompikumpi näistä vastauksista, niin mennään esikatseluun ja pannaan vaikka, että melko huonosti, seuraava. Vaikka, että en osaa sanoa. Ja lähetä. Kiitos, vastaus on lähetetty. Ja sitten mennään edelliseen ja katsotaan vastauksia, niin nyt siellä on tullut melko huonostikin myöskin lisätietoja. Kohdasta täältä näkyy sitten se vastaus, sen sisältö myöskin ja kuka on vastannut. Eli näin saadaan kivasti noita tietoja sieltä muokattuja. Voidaan tosiaan tehdä tämmöisiä osia, että riippuen siitä, mitä henkilö vastaa, niin mihin kysymykseen sitten siirrytään ja mihin osaa. Eli pitää tehdä siis osa ensin ja sitten määritetään siellä haarautumisessa, että mihin siirrytään sen kysymyksen jälkeen, jos vastaa tietyllä tavalla. Näin.